Savonlinnan kaupunginjohtaja Janne Laine, opettajan koulutuksen kompensaatiopaketista tuli torso eilisiltana hallituksen kehysriihessä. Millä tavalla, aikooko Savonlinnan kaupunki enää koskaan vaikuttaa näihin asioihin, että se opettajan koulutus jotenkin tulisi korvattua? No kyllä tässä tietysti sitten nyt varmaan on todettava se, että nämä kompensaatiot, mitä saatiin, niin ne saatiin tältä ja niin kuin itsekin totesit, niin ne on hyvin torsot, eli kyllähän se on iso pettymys, ja se ei vastaa sitä, mitä pääministeri Sipilä lupasi, eli odotusarvohan oli tosi korkealla, kun luvattiin, että, että me saamme sellaiset kompensaatiot, että meillä on parempi aluekehitystilanne kuin OKL kanssa, eli kyllähän katseet nyt sitten siirtyy seuraavaan uuteen maahallitukseen, ja, ja kun sitten seuraava uusi maahallitus aloittaa, niin, niin, täytyy kääntyä sen puoleen näiden kaupungin esitysten kanssa, koska, 2018 syksystä sitten alkaa nämä negatiiviset vaikutukset savolinnan kaupungin väestöön ja asunto- ja elinvoimaisuuteen, niin 2019 hän aloittaa sitten uusi maahallitus, niin sitten pitää mennä sen maahallituksen puheelle neuvottelemaan, jos sitten saataisiin sieltä paremmat kompensaatiot. Mikä on aihe odottaa, että saataisiin? No kyllä siis tämä epäoikeudenmukaisuus, joka tässä on tapahtunut, eli se, että meiltä siirretään Joensuuhun 900 opiskelijaa. Ja se aiheuttaa niin vakavan aluekehity, negatiivisen aluekehitysvaikutuksen tämän kokoiselle kaupungille, koska se oli sama asia, jos Helsingistä lakkautettaisiin puolet Helsingin yliopistosta, niin se ehkä jo kertoo sen, että miksi se on oikeudenmukaista, että saataisiin nämä kompensaatiot. Siinä on myöskin valtion intressi, se 40 miljoonan euron lainotus ja takausvastuu näissä kaupungin asuntoyhtiöissä. Eli jos valtio nyt ei näitä meitä anna tulevaisuudessa, niin sittenhän se tulee valtion maksettavaksi nämä takaus- ja, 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 lainavastuut sieltä asuntoyhtiöiden kautta. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Joo, se oli ihan hyvä tämä.